Zelda, herra onkkeli on kanonin hyökkäyksen alaisena. Minä menen Gamelonin pieksemään hänet. Entä iskä, jos tapahtuu jotain? Minä nappaan rohkeuden kolmion mukaani. Suojaksi, jos te kolminasta kunkauteen, lähettäkää lenkkiä. Näinpä. Älä huolit Zelda, totuuden kolmio lupaa, että kuningas palaa turvallisesti kotisatamaan. Pää kiinni. Minun laiva lähtee aamulla. Mietin mitä on safkaks. Voi perkele, minulla on niin nälkä, että voisin syödä uunilenkkiä. Kuukausi on mennyt, eikä vieläkään oo sanaakaan. Joo, kyllä kunkku on ihan hyväs kun. Joo, kanonista ei kyllä kuningalle vastusta. Link nyt perkele sinne Gamelonia ja pelasta kun faija. Jees, mä pääsen tykittää dongeja. Ylös huora, me lähdetään Gameloniin. Okei, mä nappasin saatanan kolmion matkaan. Slus, bla bla bla.